hirveän tärkeästä asiasta Arto Juntunen puhui, olet Imatralta ja siitä on muutama kilometri Svetogorskiin. Termitarkennus. Suomi ei ole kaksikielinen maa. Suomi on monikielinen maa. Täällä puhutaan vaikka mitä kieliä, niin kuin Heikki sanoi. Perustuslaissa lukee, että Suomessa on 2 kansalliskieltä. Enää aivan 2 eri asiaa. Kaksikielinen ihminen voi olla vaikkapa Suomi-Venäjä kaksikielinen. Niin kuin mun miesystävän lapset ovat kaksikielisiä. He puhuvat sujuvaa suomea ja venäjää. Mutta et vastannut tuohon kysymykseen, että kuinka tärkeä tämä Arto Juntusen esille ottama hanke on Imatralla. Siitä on muutama kilometri Svetogorskiin. Erittäin tärkeä. Erittäin tärkeä. Sekään se Venäjäkään ei saa olla pakollinen. Ei tietenkään. Mä ihmettelen, se on vielä pakko pakko Venäjää. Arto Juntunen haluaa nyt tätä varmaan selventää tätä käsitettä. No historiaopettajana sanon, että kun kerran on päästy pakko-Venäjästä eroon, niin ei myö kyllä sitä uudelleen. Ei ole siitä kysymys, vaan kyllä jos pitää valita pakko Ruotsista ja pakko Venäjästä, niin valinta on kyllä Tohmeerallekin melko selvä. Että se on Ruotsi. Mutta pakko Venäjästä, se on median keksimä termi, että pakko pois. Sanon 25 vuoden opettajakokemuksella, että pakko ei ole paras motiivi. Kyllä se pitää tulla sieltä houkuttelevuuden kautta. Ja rakas naapurimme Ruotsi tuossa vieressä, niin me annamme heille aikamoisen kilpailuedun tuolla maailmanmarkkinoilla. Siellä luetaan nimittäin paljon kieliä. 33% Ruotsin peruskoululaista lukee ranskaa, saksaa, espanjaa. Meillä on koko ajan meidän siis kielivalikoima on supistunut ja minua kyllä kouluihmisenä huolettaa, että meidän nuoriso kohta ei puhu muuta kuin ruotsia ja englantia. Mutta hei, tehdään pieni havainnollistus tästä asiasta vielä kartan avulla. Katsotaan, millaiset nämä kielisuhteet nyt sitten Suomessa tällä hetkellä oikein ovat. Ja tästä kartasta näkyy, kuinka sijoittuvat nämä ruotsia puhuvat kunnat. Puhtaasti ruotsinkieliset yksikieliset kunnat, kaksikieliset kunnat, joissa ruotsi enemmistönä, ja kaksikieliset, joissa suomi enemmistökielenä, lähteenä Tilastokeskus. Ja ne nähdään tuolla kaistaleena rannikoilla, etelärannikolla ja sitten tuolla Pohjanlahden rannikolla. Ja sitten toinen kartta pitäisi saada tässä sitten seuraavaksi näkyviin. Tässä taas nähdään, missä kunnissa on enemmän venäjänkielisiä kuin ruotsinkielisiä. Ne on merkitty punaisella ne kunnat. Ja sitten taas päinvastoin, missä on enemmän ruotsinkielisiä kuin venäjänkielisiä, ne on sitten keltaisella. Ja jos oikein tarkasti kotimonitoreista näkyy, niin tuolla itärajalla sitten siellä on vähän tummemman punainen vyöhyke. Sillä siellä on niin kuin eniten venäjänkielisiä itärajan pinnassa. Joo, kyllä siinä saa vielä puhua, mutta nyt kysyttäisiin varmasti Fagvartelta, että voiko se näiden karttojen perusteella ymmärtää, että tuolla Itä-Suomessa on halu opiskella venäjää? Ihan palvelualan ja kauppasuhteiden vuoksi sä kuitenkin opiskelet alaa itse. No mä en näe itse esteenä sitä, että miksei siihen niinku Ruotsin ja Suomen oheen voisi ottaa Venäjää. Ja senkin lisäksi, että vaikka tässä yritetään erotella se, että suomen ruotsalaisten koulussa asia on eri, mutta hekin opiskelevat suomea. Voisiko sä antaa mun puhua loppuun, kiitos. Niin siihen oheen he opiskelevat myös muita kieliä. Ja mä en yksinkertaisesti pysty ymmärtämään, vaikka mä olen lukenut mun blogini kaikki kommentit, että mistä nyt niinku kenkää puristaa. No Maria Morri, mä olen myös sinunkin lukenut. Maria Morri olisi halunnut opiskella lukiossa nimenomaan venäjän kieltä. Minkä takia se ei onnistunut sulta? Mulla oli ihan hirveän täys lukujärjestys. Mä opiskelin sitä pitkää saksaa ja pitkää matikkaa. Mä olin hirveän kiinnostunut erilaisista reaalikielistä ja taideaineista. Siihen ei yksinkertaisesti vaan mahtunut sitä venäjää. Ja mulla kävi kyllä mielessä, että jos olisin voinut valita, niin olisin ehkä voinut sen ruotsin sijaan ottaa sen venäjän. Että se venäjä kiinnosti enemmän. No niin, nyt Mikaela Nylund, siis voisiko RKP, jota edustat, voisiko se hyväksyä sen, että Itä-Suomessa halukkaissa kunnissa Venäjä ja Ruotsi voisivat olla vaihtoehtoja koululaiselle? Mä en ymmärrä, että miksi se pitäisi olla. Jos se syy olisi, mutta jos se syy olisi niin kun, mulle täysin kirkas mielessä, niin voisin edes pohtia sitä, mutta mä en ymmärrä tätä, että miksi se pitäisi olla. Ja jos mä saisin esittää kysymyksen Tohmajärven kunnan edustajalta, niin mitä sitten toisen asteen koulutuksessa, jos et lue ollenkaan peruskoulussa ruotsia, niin miten sitten toisen asteen koulutuksessa
puhumattakaan sitten, jos sä lähdet yliopistoon opiskelemaan, niin voidaanko yhtäkkiä sitten vaatia sitä ruotsin kielen taitoa? Entäs sitten? Niin, nimenomaan. Eli Tohmajärven kunta haluaa tällä esityksellään tosiasiallisesti muuttaa tätä järjestelmää aika lailla. Eikö näin, että kysymys ei ole pelkästään tästä. Minä ymmärrän ja kunnioitan sitä, että kunnalla on oikeus ja velvollisuus myös ajatella, että mistä saa niitä verorahoja. Mutta tällä esityksellä todellisuudessa muutetaan koko tätä meidän järjestelmää, koska sä et voi vaatia sitten jatko-opinnoissa. Olette niin nuorten tulevaisuutta nyt jotenkin tässä romuttamassa? Lappeenrannassa ja Joensuussa toimii Itä-Suomen koulu. Se on kielikoulu. Se on kielikoulu. Se on erityiskoulu. Siellä ei ole pakko lukea ruotsia. 60% Itä-Suomen koulun lukiolaisista lähtee korkeakouluihin ja yliopistoihin. Oletteko te heistä huolissanne, miten he on sinne onnistuneet pääsemään? Miten se on mahdollista? Jatkokoulutuksesta. Tämä kartta nimenomaan ottaa sen tilanteen, puhutaan siitä pakkoruotsista. Miksei me voida minkäänlaista kompromissia löytää? Tai no mä tiedän miksei, koska te ette suostu minkäänlaiseen kompromissiin niin kuin äskenkin. Mutta mitä tahansa ehdotetaan, niin se vastaus on aina, että se ehdoton pakko pitää kaikkialla säilyttää. Ja sen takia kysyn nyt, kysyit meiltäkin, niin mitä hyötyä siitä sitten on kenellekään, että sielläkin on pakko lukea ruotsia, missä ei ole esimerkiksi ruotsinkielisiä, joiden palvelut pitäisi turvata? Aivan, Joo, nimenomaan. Tässä me olemme epäonnistuneet tässä tiedotuksessa, että miksi tarvitaan sitä ruotsin kieltä, koska mä toistan sen. Sä et ikinä tiedä, että mihin joudut tulevaisuudessa. Päädytkö johonkin sellaisen työtehtävään, missä tarvitset ruotsin kieltä? Päädytkö kaksikielisen kunnan palvelukseen, missä todellakin tarvitset sitä kieltä? Ja siksi mä en ymmärrä sitä, että miksi pitäisi asettaa näitä kieliä vastakkain. Sitä minä en ymmärrä. Edes maakunnallista. Eikä. Selvennyksenä vielä, että voi missään olosuhteessa hyväksyä edes maakunnallista ikään kuin pakkoruotsin poistoa tai yksikielisyyttä. Tästä suomenkielinen enemmistö päättää. Ei ruotsinkielisellä. Mutta miksi pitäisi tehdä se? Hannu Olkinuoralla on päätynyt Hufvudstadsbladetiin ainakin, kun hän on osannut ruotsin kieltä. Kyllä, joo. Ei puhuta henkilöinä. Tämän keskustelun kannalta aika murheellista, että täällä on te ja me. Suomen koulujärjestelmässä on paljon sellaisia elementtejä, jotka tähtää sivistämiseen ja valmiuksiin, joille ei ole mitään tekemistä sen kanssa, mitä me tarvitaan, tai mitä koululaiset tarvitsevat, kun he kasvavat suureksi. Ja kielten opiskelu on yksi sellainen. Ja palaan tähän karttaan. Suomi on tässä kahden valtion välissä, joiden molempien kieliä suomalaiset tarvitsevat tästä kilpailukysyystä. Ja myöskin siitä, että me ymmärrämme toistemme kulttuureja. Ja tästä on kysymys, että meille on jotkut kielet suomalaisina tärkeämpi kuin jotkut toiset, ja tässä katsannossa, niin tämä Venäjä varmaan tulee jossakin muodossa, mutta tässä katsannossa niin meillä on erittäin tärkeää, että me aloitamme kieliopinnot siitä, missä meillä on ehdottomasti suurin hyöty, ja jatkamme siitä eteenpäin. Jatkamme kakkostunnilla lisää. Kiitos keskustelijat ja hyvät katsojat. Keskustelu on alkanut. Tässä suorastaan kuumeta. Otetaan pieni rauhoittava musiikkihetki. Kun tämä laulu tehtiin, Suomi oli osa Venäjää, mutta runo kirjoitettiin ruotsiksi. Runebergin ja Paasiuksen Vårt land, eli maamme alkuperäiskielellä, ja täällä spontaanisti kaikki nousivat ylös niin kuin tietysti kuuluukin. Esittäjänä oli ylioppilaskunnan laulajat. Niin, olisiko meillä edes tätä tuttua kansallislaulua ilman ruotsin kieltä?
Ja kulkevatko kieli ja kansallistunne ja isänmaallisuus samaa vai eri alkaa? Siitä lisää toisella tunnilla. Nyt ajankohtaisen kakkosen pakkoruotsi-ilta pitää pienen hengähdystauon. Nähdään heti uutisten jälkeen.